kannabislääkitys kaikkien tarvitsijoiden ulottuville ja lailliseksi. Tervetuloa, Timo Haara. Hyvä Timo. Sun suku on kasvattanut hamppua jo 1600-luvulta lähtien ja sulla on Keiteleellä 2 hehtaarin hamppupelto. Meillä on kuvaa siitä hamppupellosta. Ja noi on aikamoisia kasveja. Kuinka arvokas tuommoinen 2 hehtaarin hamppupelto oikeastaan onkaan? Se vähän riippuu miten lasketaan. Sen voi arvottaa monella eri tavalla. Sen voi laskea öljytuoton mukaan, siementuoton mukaan, kuitutuoton mukaan. No mikä on se isoin summa? No tässähän nyt on internetissä keskusteltu aika paljon tämmöisen pyöräpaalatun kannabissativapaalin kappalehinnasta. Ja pyöräpaalin painaessa 200-300 kiloa, niin voitaisiin lähteä laskemaan vaikka sen perushinnan mukaan, mitä vaikka Pedrokan Suomessa maksaa tällä hetkellä, eli 12 € gramma. All right. Oot sä nyt pilvessä? Mä oon ihan selvinpäin. Tulee tuosta pellosta heti mieleen se, että miten niinku ihmiset tuolla teillä päin reagoi, että käydäänkö omppuvarkaissa vai käykö naapurit siellä pelloon pöhisemässä? Aika hyvin meillä on valvonta pelannut. Pelloilta ei oikeastaan ole hävinnyt muuten kuin nyt virkavallan toimesta kasveja. Mutta nekin hävisi vasta sitten, kun ne oli kasvanut tosi isoksi. Se on totta, joo. Sun tarkoitus on siis saada laillinen elinkeino hampun viljelystä. Ja hampun kasvattaminenhan ei sinänsä ole kiellettyä, mikäli se tapahtuu esim. Energia- tai lääkeraaka-ainekäyttöön. Eikö niin? Näin lakia on tulkittavissa. Pulma sun kohdalla on se, että sun kasvattamissa kasveissa niiden THC-pitoisuus on liian korkea ja THC on tämä kannabiksen huumaava ainesosa. Eli ootko sä nyt maanviljelijäksi naamioitunut huumekauppias? Jos en tähän viimeiseen kysymykseen en vastaisi ollenkaan, vaan jätän muiden ihmisten arvioitavaksi sen. Ja toivoisin, että tämä asia käsiteltäisiin julkisesti ja sitten jokainen varmasti siitä voi päätyä jonkinlaiseen lopputulokseen. Mutta hieman tuosta aikaisemmin, mitä kerroit, niin korjaisin, että se THC voi olla huumaava ainesosa, mutta se voi myös olla lääkinnällisesti vaikuttava ainesosa. Että tässä, se on se, joka vie sen kivun pois. No esimerkiksi kipulääkkeenä käytetään. Sä oot ollut jo 2 vankeudessa näiden sun viljelmien vuoksi. Ensin 30 vuorokautta ja sitten 24 vuorokautta. Ja nyt sua mahdollisesti odottaa paljon pidempikin vankilareissu. Mutta sä et kuitenkaan kauheasti tunnu mindaa, vaan sä vaan pistät aina uudet viljelmät pystyyn, koska sulla on missio. Mikä se on? Tässä on montakin motiivia. Yksi on se, että pyrin omalla toiminnallani tuomaan esiin nykyisen lainsäädännön epäkohdat. Ja vaikuttaisi siltä, että niitä tuntuu löytyvän, jos kerran kannabiskasvin kasvattaminen itsessään on sallittua, kunhan se tapahdu rikoslain määrittelemällä tavalla laittomaan käyttöön. Mutta kuitenkin taas on osoittautunut, että tämmöistä kasvattajaa voidaan epäillä lähtökohtaisesti lähestulkoon poikkeuksetta tämän koko luokan tapauksessa törkeästä huumausainerikoksesta. Eli tämä on vähän erikoinen tämä tilanne, että kasvattaa saa, mutta hallussa pitää ei. No tämähän on aika jännittävää. Siis tämä niin kannabis on aika kuuma juttu, koska me ajateltiin, että olisi ollut tosi kiva, että sä olisit tuonut tänne pienen kasvin, Maria. Huomaat, Maria, se olisi ollut tosi kiva juttu. Mutta kasvin nimi oli Maria, joo. Maria jäi Tampereelle, hän on Tampereen poliisiasemalla tällä hetkellä. Kyllä. Ja sitten siinä olisi myös ollut tällainen, että mahdollisesti minua esimerkiksi olisi voitu syyttää siitä, että mä yllytän sua pitämään hallussa Maria, mutta sitten samaan aikaan TV-lähetyksessä voidaan juoda käsidesiä. Niitä kannabisteetä. Niin, tämä on THC-positiivista muuta. Joo, ihan varmasti. Joo. Kyllä. Täytyypä ottaa hörppy siitä. Mistä sä keksit tämän viljelyhomman? Kyllä tämä on
perinneasia. Tämä on Savossa tuonut vaurautta jo vuosisatojen ajan. Ja monin eri tavoin tämä on hyödyllinen kasvi. Tämä perinne pitää selvittää. Sä puhuit mulle siitä, että sä katsot, että tästä voisi tulla aivan loistava vientituote Suomelle, uusi Nokia. Olen sitä mieltä kyllä. No kerropa lisää tästä visiosta. Jo tällä hetkellä Hollannista tuodaan lääkekannabista Suomeen. Ja monet uusimmat tutkimukset on osoittanut, että tämä lääkkeellinen potentiaali voi olla suurempi kuin kykenemme tänä päivänä ymmärtämään. Ja miksi meidän pitäisi tuoda ensinnäkin ulkomailta tänne lääkettä, koska me voidaan kotimaassa sitä kasvattaa. Ja monin eri tavoin hamppu voisi auttaa meitä mahdollisesta lamasta pois. Mika, sulla on ilmeisesti joku kommentti siellä. Just tähän asiaan se olisi aivan loistava ja Suomella olisi nyt aika mielettömän hyvät edellytykset siihen sen takia, että se elää koko Euroopassa ja näiden tutkimuksen mukaan. Että tällä hetkellä, jos joku haluaa perehtyä tarkemmin näihin tietoihin ja tällaisiin, niin Kannabisyhdistyksen sivuilta aukeaa aika kätevästi mainosta. Jep, mainos Kannabisyhdistykselle. Mutta me ollaan jututettu aika monta asiantuntijaa kannabiksen lääkekäytöstä, muun muassa HYKSin kipuklinikan ylilääkäriä ja lääkelaitoksen osastopäällikköä ja joukkoon muita ihmisiä. Ja kaikki, joiden kanssa me ollaan puhuttu, on ollut sitä mieltä, että asiaa kannattaisi tutkia. Että kyseessä ei välttämättä ole mikään joka kodin niin kuin perus lääkekaappijuttu, mutta että se voisi olla niin kuin hyvä kevyempi vaihtoehto esim. Monille morfiinijohdannaisille kipulääkkeille. Monika ja Sini, mitä te sanotte tähän? Kuulostaa ihan mielenkiintoiselta, kiintoiselta idealta. Miksei? Joo, siis minun mielestä luonnontuotteessa, niin mikä siinä on sitten vikana? Kun että sitten se olisi joku kemiallinen, tai no onhan morfiinikin tietysti tulee sitten sieltä luonnontuotteista, mutta onhan sitä jalostettu. Ja Syntetisoitu. niin justi, että ei minun mielestä tuossa ole mitään vikaa. Niin me voitaisiin saada tavallaan lääkettä suoraan luonnosta tai sen raaka-ainetta. Niin. Onhan kannabiksella tietysti sit sivuvaikutuksensa. Se aiheuttaa riippuvuutta. Toki niin myös monet lääkkeet ja voi pahimmillaan johtaa vaikka psykoosiin. Mitä sä siihen sanot? Psykoosiriski on konkreettinen. Jos henkilö on vaikeassa elämäntilanteessa tai jos hänellä on muutoin sellainen kohonnut herkkyys sairastua psykoosiin, niin olen sitä mieltä, että kannabis voi toimia laukaisevana tekijänä psykoosille. Itsessään se ei sitä aiheuta, mutta se voi olla laukaiseva tekijä. Tosin nämä riskit ovat kohtalaisen pienet, tosin nykylainsäädännön valossa, kun kaikki esimerkiksi laittomasti kasvatettu viihdekäyttöön tai päihdekäyttöön tarkoitettu marihuana luokitellaan samoin kuin rikosoikeudellisesti arvioitavaan hasis, niin silloin kannattaa jalostaa se kasvi mahdollisimman korkean THC-pitoisuuden omaavaksi, koska siitä saa joka tapauksessa sen saman tuomion, olipa siinä 0,1 tai 25%. Että nykylainsäädännöllä tavallaan ruokitaan tätä kasvin jalostamista tavallaan eräällä tavalla vaaralliseksi. No, maailma muuttuu, Timoseni. Katsotaan, mitä tapahtuu. Tällä hetkellä Suomessa on mun mielestä 20 ihmistä saanut Noin 20. reseptin, lääkärin Joo. luvalla reseptin ostaa kannabistuotteita lääkekäyttöön. Ne tulee sitten Hollannista, mutta toivotaan, että jonain päivänä ne voi tulla Suomesta ja teidän kotipellolta esimerkiksi. Niin, tai valtion kasvattamoista, jossa yliopistotutkijoiden johdolla parhaimmat kasvattajat voisivat kasvia kasvattaa ja jalostaa lääkekäyttöön, lääkkeeksi ja raaka-aineeksi. Siihen voi laittaa ehkä myös jonkun hienon marja-etiketin. Ensimmäinen marjatuote, no ei.